Suomen jääkiekkomaajoukkue koki tänään murskatappion, kun Yhdysvallat vyörytti pelin lukemiin 5-0. Suomella on nyt takanaan 2 tappiota, kumpikin pohjoisamerikkalaista joukkuetta vastaan. Tuolla jäähallin luona on toimittajamme Niina Rahkola ja hänellä haastattelussa joukkuejohtaja Timo Jutila. Niina, millä keinoin tästä noustaan tuleviin peleihin? No näin maallikon silmin tuo tie on kyllä kivinen, mutta kysytään sama asia joukkueenjohtajalta Timo Jutilalta. Tänään tuossa pelissä juuri mikään ei toiminut. Vieläkö suunta muuttuu? Ei semmoisia pidä miettiä. Tehdään töitä ja mennään eteenpäin. Kaipaako joukkueen henkistä valmennusta vai käsitteleekö kukin pelaaja tämän tappion tavallaan? Mennään eteenpäin ja sitten mennään taas siitä eteenpäin. Onko joukkueen sisällä erityisen hyviä tai erityisen huonoja häviäjiä? No totta kai tappio harmittaa kaikkia, mutta ruvetaan menemään omia eteenpäin ja me tiedetään, että me pystytään paljon parempaa, mitä tänään tapahtuu, ja sitä lähdetään nyt rakentamaan ja huomenna räjähtää sitä, kun ruvetaan menemään omia eteenpäin ja sitten mennään eteenpäin. Mitä itse ajattelet siitä, jos puolivälierissä vastaan tulee taas USA? Sitten mennään taas siitä eteenpäin. Ollaanko valmiita? Mennään eteenpäin. No miten hyvin sitten, tai miten tällainen vaikuttaa joukkueen itseluottamukseen, tällainen 2 tappiota? No ei se vaikuttaa yhtään mitään tällä hetkellä. Totta kai pitää harmittaa, mutta ruvetaan menemään omia eteenpäin ja sitten mennään eteenpäin. Tämä on prosessi, missä pitää oppia ja kehittyä koko ajan. Sitä nyt tehdään parhaillaan ja saadaan jatkaa tuonne hotelliin ja ruvetaan menemään omia eteenpäin. Ja te tuutte näkee huomenna taistelevan Suomeen ja sitten mennään eteenpäin. Hyvä, eli valmiina ollaan ja jatketaan täältä sinne uutisiin. Kiitos Niina näistä tunnelmista sinne jäähallille, eli katse eteenpäin.